Tervehdyksiä tämän videokanavan seuraajat. Tässä on taas kaikenlaista tapahtunut ja erilaisia lausuntoja annettu. Tulin tässä nyt ajatelleeksi sitä, jota ehkä olen aikaisemminkin ja sinäkin varmaan joskus ajatellut, mutta nyt se kirkastuu entistä selvemmin. Kun me ajattelemme niin tätä maailmaa, meidänkin isänmaata, Venäjää, kaikkea, maallista maailmaa ja maita johtaa tietynlainen maallinen eliitti. Ja se eliitti toimii omien etujensa mukaisesti. Vanhastaan siihen eliittiin on kuuluneet myöskin sekä sotilasjohtajat että sitten erilaiset maalliset johtajat ja tärkeissä yhteiskunnallisissa asemissa olevat. Meillä Suomessa on siitä hieno tilanne, että meidän presidenttimme on yleensä ollut poikkeuksellisen kansanvallan kannattaja. Hän on puuttunut eliitin epäkohtia, sen takia hän on välillä saanut siitä kuulla ja joskus kun oli puhemies äänestyksessä, niin sai yllättävän vähän ääniä protestina siihen, kun hän puuttui eduskunnan epäkohtiin. Tämä epäkohtiin puuttuminen eliitin sisällä on hyvin harvinaista. Se näkyy siinä Venäjän toiminnassa, Putinin, nämä tsaari, pajarin, eliitin jäsenet, he ovat lojaalia tietysti tälle johtajalle. Tämä on ihan sama kuin maallisissa, myöskin hengellisissä asioissa. Hengelliset johtajat, tämmöisten eri liikkeiden johtajat, eivät he edusta samaa asiaa kuin tavalliset rivijäsenet. Tavalliset rivijäsenet eri uskon suunnissa, oli vaikka kalvinismi tai mikä tahansa uskon suunta, nämä rivijäsenet ovat yleensä, heillä ei ole mitään henkilökohtaista intressiä olla jotenkin, käyttää toisia hyväksi tai käyttää sitä järjestelmää hyväksi. He ovat pääosin vilpittömiä sen liikkeen tai aatesuunnan seuraajia. Oli myös, se pätee myöskin eri uskontoihin. Mutta niin kuin maallinen, niin hengellinenkin eliitti, se toimii ihan omin pelisääntöjen mukaan. Jos joku pääsee kurkistamaan maallisen eliitin toimintaan, niin yleensä hän joutuu vaikenemaan siitä. Ja hyvin vaikeaa hänen on päästä sinne sisälle, sinne maalliseen eliittiin. Mutta jos hän pääsee, niin hän huomaa, että se on hyvin itsekkäästi rakentunut ja se todella ajaa omia etujaan. Jos on vaaleista kysymys, haluaa vain tulla vaaleilla valituksi, eikä tämä ihmisten huoli ja muu on sidottu sitten tämän eliitin omaan vaali- ja muuhun menestykseen silloin, kun on vaaleista kysymys. Maallinen hengellinen eliitti taas tunnistaa, se tulee tietysti voimakkaasti, sitä on aina ollut. Sanotaan niin kuin Suomessakin luterilainen kirkko ja roomalaiskatolinen kirkko ja ortodoksikirkko, niillä on tämmöinen vakiintunut asema, jotenka ne pystyvät toimimaan siitä huolimatta. Siellä on erilaisia kiinteitä tuloja ja omaisuutta niin paljon, että ne pystyvät toimimaan ja huolehtimaan tästä omasta eliitistään varsin hyvin. Mutta sitten jos me ajattelemme näitä muita tämmöisiä suuntia, jotka siis Amerikassa ovat aktiivisia, Amerikan kulttuurin ymmärtäminen sekä maallisesti että hengellisessä asioissa on hyvin tärkeä. Me puhutaan Venäjän ymmärtämisestä ja sitä on yritetty nyt ymmärtää. Uskoisin, että tämä tiedusteluversti Kari, joka on EVP ja on siellä dosenttina Jyväskylän yliopistossa, niin hän on varsin kattavasti ja pätevästi pohtinut tuota Venäjän eliitin asemaa. Sotilaallisesti myöskin tämä EVP-kenraalimajori Toveri, Pekka Toveri on pohtinut sitä asiaa. Mutta jos ajatellaan sitten Suomen näitä upseereita, jotka vielä virassa, hekin ovat osa sitä eliittiä ja heidän pyrkimyksensä korkeimpiin sotilasvirkoihin riippuu siitä, että eliitti on heihin tyytyväinen. Ja niin me olemme nähneet
että kun Kari sanoi, että ei tässä ole syytä tuudittautua johonkin ihme asiaan, että Suomi on täysin turvassa ja ei nyt sitten tarvitsekaan mitään satsata tähän maanpuolustukseen, kunhan vaan liitytään NATOon. Ja Kari sanoi ihan fiksusti, että totuus on se, että liitytään me NATOon tai ei, meidän pitää huolehtia oman maamme puolustuksesta. Eikä voida lähteä siitä, että nyt 3-4 vuotta tai 2 vuotta vähintään menee ennen kuin Venäjä voisi olla uhka Suomelle. Venäjä voi olla uhka, niin kuin hän sanoi, kyberhyökkäyksen erilaisella tavalla Suomelle, ja kyllä Venäjä toimii aktiivisesti, niin kuin suojelupoliisin päällikkökin Pelttari sanoi, Venäjä ja Kiina toimii aktiivisesti Suomessa. Meidän eliitti, joka on nyt sitten tietysti tällä hetkellä ne, jotka ovat hallituksessa, pääministeri ja hallitus, he eivät ole mitenkään varmaan kauhean innokkaita puolustushankintoihin ja asehankintoihin satsaamaan. Ja se näkyy pyrkimyksenä mitätöidä tämä uhka Venäjältä. Ja itse asiassa se, mitä minä olen ymmärtänyt, niin tähän NATOon halutaan nyt mahdollisimman nopeasti myöskin sosiaalidemokraattien ja kasvamassa keskustapuolueen takia ja vihreiden takia keskellä. Sen takia, että ei tarvitsisi niitä aseita ostaa. No kuitenkin kyllähän Natossakin pitää tämä puolustus hoitaa. Siinä on tietysti sitten mahdollista, että Yhdysvaltoista tulee lisäaseistusta, mutta kyllähän se niin on, että jos katsomme sitä Ukrainan tilannetta, vaikka se ei kuulu Natoon, eikä mekään kuuluta Natoon, eikä Ruotsi kuulu Natoon, niin tietysti se on mahdollista, että kesäkuun lopussa siellä on Suomen ja Ruotsin NATO-jäsenyydet sitten pöydällä. Mutta ihan tuntuu, niin kuin tässä nyt tosiaan viivytetään sitä lisäbudjettia ja näiden aseiden hankkimista. Jos sieltä tulee 300 miljoonaa armeijan kouluttamiseen, nehän menee kaikki näihin kertausharjoitusvuorokausiin. Ja nämä armeijan johtajat tai siis sellaiset henkilöt, jotka pyrkii sinne eteenpäin virkaurallaan, he tietysti komppaa hallitusta, että ei ole mitään kiirettä. On se aika erikoista, kun jokainen, joka on ollut puolustusvoimien erilaisissa tehtävissä mukana ja suunnittelemassa ja keskustellut näiden korkeimpien upseerien kanssa, tietää, että kyllähän sitä kalustotarvetta on ihan huomattava määrä. Siis eihän Suomi ole mikenkään valtavan hyvin varustautunut mahdolliseen hyökkäysten varalla, eikä sitä koskaan varmaan voi kehua olevansa liikaa varustautunut. Meillä on todella hyvät isänmaallinen joukko ja meillä on maasto, joka on meille edullinen ja kaikkia tämmöistä. Mutta meillä on myöskin uhkakuvat, jotka on todellisia. Ja joka tapauksessa asehankinnot varmaan olisivat nyt meillekin välttämättömiä. Mutta se on se eliitti, joka sitten kuitenkin lopulta päättää ja vaikuttaa näihin asioihin. Ja Sauli Niinistökin ilmeisesti ymmärtää tämän hallituksen politiikan, ja hän puhui, että onhan satsattu, kun on hommattu nämä F-35-lentokoneet sieltä, tai sulkukoneet tilattu sieltä Yhdysvalloista, mutta nehän ei siis pitkään aikaan ole käytettävissä. Ja tämä varmaan, tätä nyt sitten pyöritellään. Mä uskon, että jos me ollaan se rehellisiä, niin kyllähän niitä kalustoa ja aseita olisi nyt hyvä hankkia. Ukrainan kohdalla edelleen pyörii tämä sama asia. Eli Ukraina on nyt ihan selvästi antanut ymmärtää, että jos niitä aseita olisi tullut, tietysti ainut toimittaja on Yhdysvallat, koska NATO-maat tarvitsevat omat aseensa, eivätkä he ole mitenkään satsanneet tähän mennessä maanpuolustukseen niin kuin lisää. Saksa nyt on sitten päättänyt satsata, mutta sekin satsaus ole mikään ihan mahdoton ollenkaan Saksan, ottaa huomioon Saksan bruttokansantuotteen ja kyvyn, mikä sillä olisi satsata näihin aseisiin. Mutta joka tapauksessa sekin on tulevaisuutta, se mitä nyt on nyt. Ja tässä tilanteessa on ollut ilman muuta selvää,
että Yhdysvallon ainakin pitänyt näille NATO-liittolaisille Puolalle, ja jotka on siinä Ukrainan lähellä tai jotka muutenkin antaisi aseapua Ukrainalle, niin antaa korvaavat aseavut. Ja me on nähty, että valitettavasti kaikessa tämä Yhdysvaltain presidentti on hidastellut, ja Ukraina johto sanoo sen selvästi. Ja sanoo, että vieläkään niitä aseita ei ole tullut tarpeeksi. Ja jokainen tietää sen, että jos niitä aseita tulee, tehokkaita, päteviä, esimerkiksi Venäjä iskee nyt droneilla hyvin paljon, koska he ovat saaneet ilmavoimille niin paljon tappioita, että drone on helppo, ei tule henkilöstötappioita. Yhdysvalloilla on aivan varmasti huippukalusto näiden dronejen torjuntaan. Kysymys on vaan siitä, annetaanko se ilmatorjunta, muu kalusto. Ja sitä paitsi olisihan se hyvä nyt testata. Siis koko lännelle tämä olisi ensiarvoinen mahdollisuus testata, miten lännen asejärjestelmät toimivat Venäjän asejärjestelmiä vastaan. Niinhän Venäjä on testannut siellä Syyriassa, mutta Venäjällä ei ole ollut sitten vastassaan ei länttä eikä Yhdysvaltoja. Ja tämä on se kestää niin kuin turvallisuustekijä siinä merkityksessä, että samalla puolustettaisiin Ukrainan itsenäisyyttä ja samalla sitten säästettäisiin ihmishenkiä, koska nämä aseet, joita nyt Venäjä käyttää, niin kaikkien asiantuntijoiden mukaan nämä täsmäaseet ensinnäkin on osoittautunut aika huonoksi, niiden täsmätoiminta. Puhutaan, että 20-60% välillä olisi ollut tämä osumatarkkuus. Tai joka tapauksessa, että niissä on ollut, niin kuin sen normaaliinkin sodan käytiin kuuluu, että tulee erilaisia ongelmia, eikä kaikki menekään niin kuin römsässä. Mutta jos ajatellaan tätä hommaa niin kuin todellisuutena, niin siis jos NATO, tai siis käytännössähän se on USA, mitä varten me puhumme jostakin asiasta, joka ei olisi totta. Siis ilman USA:n aseiden tuomista NATOn näihin maihin, jotka niitä Ukrainalle luovuttaa, tai jos Yhdysvallat suoraan toimittaa näitä aseita, niin ilman näitä aseita Ukraina ei voi saavuttaa merkittäviä voittoja. Ja ihan niin kuin jotkut vähän ruvennut miettimään, että onko se niin kuin tarkoituskin. Onko tarkoitus saada sellainen tilanne, jossa Putin voi olla sellainen pikkuinen voittaja, että hän saa tämän käytävän sieltä Krimiltä sinne Venäjälle ja sitten näitä itse autonomisiksi tasavalloiksi julistautuneita nukkevaltioita. Siis kysymys on nyt siitä, että jos Putinilla on jotakin oleellista tietoa Bidenista, Joe Bidenista, joka on uhka Joe Bidenille ja Kiinalla myöskin, niin silloinhan Joe Bidenin toiminta tulee ihan loogiseksi. Hän ei, niin kuin nämä ukrainalaiset sano, että se öljyä ei ole katkaistu, sen siis pystyy Yhdysvallat painostamaan. Ja se voi tehdä toimenpiteitä. Siellähän on tietysti varmuusvarastojakin näistä öljystä. Toki niitä nyt joudutaan käyttämään, koska Joe Biden ajoi alas sen täydellisen omavaraisuuden, mikä Yhdysvalloilla oli, että se pystyi myöskin öljyä viemään ja kaasua. Mutta joka tapauksessa niin tämä olisi täysin mahdollista. Yhdysvaltain presidentillä olisi monia keinoja. Siis tämähän ei ole totta. Siis Yhdysvaltain presidentillä täytyy olla. Yhdysvallat on tällä hetkellä kuitenkin ainut supervalta. Ja jos ei Yhdysvallan presidentti kykene Putinia käsittelemään, jos ei se kykene Euroopan unionia painostamaan, jos ei se kykene Kiinaa painostamaan nyt, niin miten hän voi sen tehdä tulevaisuudessa? Eli nyt tässä koko lännen tulevaisuus on vaakalaudalla. Ja nyt tämä eliitti, joka on tottunut tiettyyn kuvioon, niin se ei halua meidän ajattelevan tätä asiaa tällä tavalla. Sillä eliitillä on omat etunsa joka maassa ja se eliitti ajaa niitä omia etujaan. Ja tavallinen kansa tietysti uskoo siihen mediaan, siis Suomessa jopa yleen 83%.
Ja se mediahan on kytköksissä tietysti poliittiseen eliittiin, ei siitä ole epäilystäkään. Se saattaa tehdä MOT-ohjelmia myös Suomessa ja paljastaa jotakin, kuinka paljon sitten niitä asioita oikeasti korjataan ja tekeekö MOT todellisia tämmöisiä, onko sekin rajoitettua, mitä se saa tehdä ja mihinkä se voi puuttua. Eli tämmöisiin eliitin todellisiin suurempiin väärinkäytöksiin. Tässä semmoisia pieniä asioita käsitellään, mutta entäs jos siellä on takana jopa vähän suurempiakin asioita. Joka tapauksessa tämmöinen poliittinen peli, jota välillä sitten puhutaan, että vaikkapa ollaan tekemässä näitä sote-alueita ja nyt sinne on ne, jotka vastaa, niin hommaa itseänsä nyt sitten myöskin johtajiksi. Että kyllä siinäkin aikamoista tämmöistä peliä on. Ja niin kuin Haapala ihan toteaa, että siis kyllähän siinä on korruption makua koko hommassa. Mutta näitä varmaan aina kaikkialla, missä on eliitti, se ajaa omaa etuansa ja kysymys on vaan ketä sinne eliittiin ja mitkä on ne pelinappulat milloinkin. Ja media haluaa olla eliitin kanssa hyvissä väleissä ja se miettii myöskin opposition kohdalla, ketä saadaan haastatella, ketä otetaan kuuluviin, ketä esimerkiksi milloinkin haastatellaan vaikkapa asiantuntijoita, niin ketä ne on, mitä heiltä edellytetään. Kyllä ne asiantuntijat aika nopeasti oivaltaa, mitä heiltä yritetään saada selville. Tämä tiedustelueversti Kari, hän näyttää, EVP, näyttää kyllä hyvin poikkeukselliselta, että hän aika lailla rohkeasti sanoo, mutta ei hänkään tietysti voi puuttua tähän Biden kysymykseen, koska se näyttää olevan hyvin pyhä, että Bideniin ei puututa. Mutta se ei liity siis vaan Bideniin. Totuushan lienee se, että ainut syy, miksi Bidenin asioita ei pengota, eikä hänen käytökseensä eikä toimintaansa kiinnitetä oikein mitään huomiota, johtuu tästä suomettumisesta sinne Yhdysvaltoihin päin. Eli hän on oikeasta puolueesta. Jos hän olisi toisesta puolueesta, niin kirkuen kaikki tulisi nämä epäkohdat esille ja hänet pakotettaisiin varmasti virasta alta aikayksikön pois. Varsinkin, jos hän olisi tosiaan tästä toista puolesta ja toisella puolella olisi enemmistö kongressissa ja senaatissa, niin kyllä siellä virasta erottamisprosessit olisi koko ajan päällä, jotka häiritsisi tämän presidentin toimintaa. Nyt siellä on marraskuussa presidentinvaalit ja se näyttää, että koko media ja Eurooppa eliitti, joka on suuntautunut sinne tuon samaan puolueeseen, mitä Joe Biden edustaa, niin he ovat niin huolissaan, että he eivät mittauksiakaan edes uskalla julkaista. Ja Amerikassahan on siis mielipidemittauslaitoksissa paljon sellaisia, jotka ovat täysin jonkun poliittisen tahon mittaa niiden hyväksi. Ja se näkee sitten, että ne mittaustulokset voi heitellä aika hurjasti. Mutta se, että siellä on muutama semmoista, jota voi jollain lailla puolueettomammaksi pitää, ja näiden tulokset yleensä ovat paremmin sitten myöskin lopullisissa vaaleissa pitäneet kutinsa. Mutta ajatelkaa nyt, Yhdysvaltain presidentinvaalithan siellä on taustalla sitten, mutta Yhdysvaltain ikään kuin näiden vaalien, välivaalien takia me olemme, koko maailman turvallisuus on valmista niin kuin vaarantamaan. Ja nämä kaikki diktaattorit, kyllä heillä on hauskaa. Ja he ajattelevat, että kylläpä länsi on heikko. Siis se on ilman muuta selvä. Ja tämä etsikkoaika, jolloin Kiinan presidentin jatkokausi on syksyllä katkolla, ja hän olisi nyt sanktioiden kautta valmis varmasti painostamaan Putinia lopettamaan tämä sotatoimet. Mutta nyt tämä etsikkoaika menee ohi, ja sen jälkeen Kiina ei ole enää niin kiinnostunut. Keinojahan tietysti Yhdysvalloilla vielä jonkin verran on Kiinan painostamiseksi, mutta on se nyt jotain ihan mahdotonta. Eikö nyt kukaan mukaan tajuaisi, että tässä Bidenin suhteessa Kiinaan on jotain mystistä. On siinä Venäjäänkin. Siis hän on supervallan, ainoan tällä hetkellä supervallan, sotilaallisen, taloudellisen mahdin johtaja. Ja hän ei pysty edes tasavertaisesti neuvottelemaan Putinin kanssa.
puhumattakaan Kiinan johdon kanssa. Jotain tässä on todella erikoista. Mutta tämä peli, mitä tässä pelataan, niin se on tavalliselle ihmiselle, eurooppalaiselle, meille kaikille hyvin vaarallista. Eliitti tietää sen, että se yleensä huolehtii omista eduistaan ja hoitaa ne asiat kyllä. Ei se jää tappiolla. Mutta tavallinen kansalainen käy siihen, että hän joutuu kärsimään kaikista niistä seurauksista. Mutta lopulta, jos tulee ydinsota, biologinen, kemiallinen hyökkäykset tai kyberhyökkäykset, niin siinä kyllä oikeastaan kaikki kärsivät. Ja tämä on sen takia semmoinen vakava paikka, josta hyvin vähän uskalletaan puhua. Niin kuin tämä Pekka Toveri, EVP-kenraalimajuri, tiedustelujohtaja, sanoi, että ennemmin tai myöhemmin NATOkin pitää, siis että ollaan oltu liian heikkoja tai sillä tavalla lännessä, ja tietysti hän tarkoittaa myös Yhdysvaltoja, että tilanne on päässyt tämmöiseksi, ja se vaan jatkuvasti pahenee. Jos ei NATOkaan, maat ei siellä nyt oikeastaan mitään konkreettista saaneet aikaa, ja Ukraina oli sitä hämmästynyt ja yllättynyt, ottaen huomioon, että Ukrainan presidenttikin on niin paljon nähnyt vaivaa ja pitänyt yhteyttä NATO-maihin. No, saattaa olla, että tästä on ainut seuraus, että Suomi ja Ruotsi ehkä liittyvät NATOon sen takia vaan, että rahaa säästettäisiin. Kun pitäisi hoitaa oma puolustus, niin on vaikea saada niitä, jotka eivät halua aseisiin ja puolustukseen satsattava rahaa, niin heidät saa kuitenkin tällaiseen NATO-hommaan nyt, kun kaikki ymmärtää, että tämä Venäjän uhka on todellinen. Sitä aikaisemmin vähätelty, nyt se on todellinen, eikä siitä pääse, sitä on vaikea kieltää. Jos sitten ajattelemme tätä maallista hommaa, tällä laillahan tämä asia menee. Eli tässä eliitti neuvottelee ja eliitti kiristää toinen toistaan, uhkapeliä käydään. Kulissien takana todellisuudessahan ne asiat hoidetaan. Eli nyt kun Venäjä ilmoitti tämän kenraalieverstin suulla, että vaihe 1 on toteutettu, mikä ihmeen vaihe 1? Siis ilman muutahan siihen kuului varmasti Kiovan miehittäminen, mutta kun Venäjän joukot eivät siihen ole nyt kyenneet, niin he ovat itse asiassa joutuneet jonkun verran vetäytymään, ei ole saatu mitään piiritystä Kiovan ympärille. Ja ajatelkaa vaan, jos näillä ukrainalaisilla olisi ollut kunnon aseistus siis, tai riittävä aseistus, niin Venäjähän olisi ollut ihan lyöty. Sillä olisi ollut merkitystä jo pitkäksi aikaa. Siinä olisi tullut palastsi vallankumous ihan varmasti, jos Venäjä olisi saanut. Eli itse asiassa koko maailma olisi ollut huomattavasti turvallisemmalla mallilla. Ja sitten tämä uhkaa, että kemiallisia, biologisia asioita. Jos he olisivat saaneet riittävästi köniin, niin kyllähän se on totta varmasti, että tämä eliitti, joka siellä on ne pajarit, saari Putinin ympärillä, eivät he halua kuolla, eivät he halua oma perheensä tuhoutuvan. Kyllä heille tulee silloin intressi estää ydinsodan syttyminen, joka johtaisi kaikkien tuhoon. Kyllähän se on selvä asia. Ja ainakin vaikka ensi-iskukin onnistuisi sen takia, että Yhdysvallat ja Eurooppa ei ota sitä ydinasiaa riittävän vakavasti, niin mä uskon, että siellä amerikkalaiset kenraalit, joilla on myöskin päätäntävaltaa, miettivät tarkalleen, päästetäänkö, kuinka pitkälle tuo tilanne. Ja silloin Yhdysvallat kaikessa rauhassa varmaan varaa semmoisen iskukyvyn, että se Venäjällekin käy huonosti, eikä se ensi-isku onnistu. Ja varmasti vähän vihjailevat kollegoilleen siellä Venäjällä, että älkää nyt luulko, että tässä jätetään vastaamatta. Koska se ensi-iskun mahdollisuus on vaarallinen houkutin. Ja sitten mitä tulee biologisiin ja kemiallisiin sodankäyntiin, me tiedämme, miten vaarallista se on. Joku tämmöinen pandemia sai meidät ihan sekaisin koko maailman, mutta se oli aivan lievä homma. Siis totta kai näiden armeijoiden, Venäjän, Kiinan,
Yhdysvaltoinkin, kaikissa armeijoissa, kaikessa hiljaisuudessa kehitetään todella tappavia tämmöisiä tauteja ja kaikkea sellaista, mikä todella aiheuttaa kauheita tuhoa. Ja kemiallisia aseita voidaan käyttää nimenomaan paikallisesti. Ja kyllä ne on aika tehokkaita nekin. Eli tämä malli tässä on olemassa. Me olemme nyt tiedämme, mihinkä tässä ollaan menossa. Eli nyt tämä kenraali Everstin ilmoitus tarkoittaa sitä, että se tavoite saada se maayhteys ja saada nämä kansantasavallat ehkä vähän suuremmaksikin, todennäköisesti niiden suurempina alueena, eli Itä-Ukrainan osittainen haltuunotto tai aikamoinen haltuunotto Venäjän mielisille tai Venäjälle itselleen. Näin Putin sitten voi esiintyä voittajana ja länsi voi sitten sanoa, että saivat estettyä sitä ja tätä. Konfliktihan ei lopu siihen, se jännitys jää, koska nyt Ukrainan aluetta on otettu Krimi, ja jos otetaan vielä enemmän näitä Itä-Ukrainan alueita, niin sehän on kysymys siitä, että se konfliktihan syntyy taas ihan minä hetkenä vaan. Ei se ole mikään ratkaisu. Ja Venäjä rupeaa keräämään sotavoimaansa, yrittää oppia näistä, mitä virheitä on tehty, ja tilanne vaan menee yhä kauheammaksi. Ja jos Yhdysvallat ei uskalla aseistaa Ukrainaa ja siinä kilpajuoksussa, niin hankalammaksi se menee. Yhä enemmän aseita tarvitaan, yhä kalliimmaksi se tulee. Molemmin puolin alkaa kilpavarustelu Ukraina ja Venäjän välillä. Toinen mahdollisuus on, että Venäjä saa jonkunlaisen demilitarisoidun asian, mutta tuskinpa Ukraina niin älytön olisi, että se itsensä riisuisi aseista, että Venäjä voi koska tahansa sen miehittää. Eli nyt tässä ei ole olemassa mitään järkevää ratkaisua tällä tavalla edeten. Siis ainut järkevä ratkaisu on se, että Ukraina säilyttää täysin itsenäisyytensä ja sen mahdollisuuden liittyä NATOon. Järkevin tähän olisi, että Ukraina liittyisi NATOon, koska tilannehan on se, että ilman näitä NATOn aseita Ukraina ei voi kunnolla itseänsä puolustaa. Jos sinne tulee NATO-aseet, niin onhan se sama tilanne. Jos niillä NATO-aseilla ei pystytä Venäjää pysäyttämään, niin eihän sitä pystytä muuallakaan kuin korkeintaan sitten ydinasein. Ja se ydinaseoptio on semmoinen, jota ei kukaan tietysti haluaisi, että sitä joudutaan käyttämään. Mutta että nyt tavallaan tämä koko tilanne kulminoituu siihen, että tässä ollaan niin kuin selkä seinää vasten. Koko homma saadaan niin monimutkaiseksi, että tässä on kaikki uhkatekijät. Ja tämä on Bidenin, hänhän on tästä vastuussa. Hän on tämän koko sopan keittänyt. Ja voi vaan kuvitella, miten tämä soppa jatkuu. Siis ei ole vieläkään, että Eurooppa olisi satsaamassa, vaan ovat Natosta riippuvaisia. Bidenin kanta näyttää olevan se, että hän ei halua amerikkalaisten sotilaiden verta vuotavan ollenkaan. No silloinhan muiden verta pitää vuotaa. Aika itsenäinen, itsekäs ajattelu. Eikä hänestä ole tulossa mitään voimakasta läntisten arvojen tarvittaessa tiukkaa puolustajaa. Ei se ole hänen historiassaan, eikä se. Tämä osoittaa vaan sen, että kun eliitti tekee näitä ratkaisuja, siis tällä puolueella, mistä Biden on, siellä olisi ollut vaikka kuinka paljon muita ehdokkaita, jotka olisi ollut varmasti ihan siinä kunnossa, että hän nyt jotain voisi johtaakin. Tietysti tällä puolueella on se ongelma, että siellä on hyvin voimakas tällainen sotilaiden käytön sodan vastainen siipi, joka on hyvin itsekäs ja ajaa vaan niitä amerikkalaisia hyvin radikaaleja muutoksia, eli toisin sanoen pyrkii nakertamaan perinteistä amerikkalaisia arvoja ja yhteiskuntajärjestystä. He ovat merkittävä osa tuossa toisessa puolueessa. Toisessa puolueessa on myöskin tämmöistä henkeä, joka on sellainen, että Amerikan pitäisi puuttua asioihin. Mutta sanotaan siinä keskellä molemmilla puolueilla on kuitenkin varmaan vielä enemmistö. Ja sen takia tämä Ukrainan presidentin toiminta siellä kongressissa edustajahuoneessa oli menestyksekäs. Eli Bidenhan menetti kasvonsa itse asiassa. No, ne oli niin jäykät, että niistä on vaikea lukeakaan mitään, mutta todellisuudessa hänen kansanedustajat nousi seisomaan.
Ja yleensä siis siellä kongressissa eivät yhdessä republikaanit ja nämä demokraatit, ei ne nouse samaan aikaan yhdessä seisomaan ollenkaan. Ne ei hyväksy toisiaan ja toistensa ideologiaa eikä ajatusmallia, joka on tietysti siinä mielessä erikoinen, että voidaan sanoa, tämmöinen konservatiivi demokraattien siipi on hyvin lähellä, enemmän lähempänä republikaaneja kuin demokraatteja. Kysymys on vain vallan käytöstä ja eliitin toiminnasta. No, tämä on tämmöistä. Tämä maallinen juttu tuntuu jatkuvan ja ikävältähän se näyttää. Kaikki keinot olisi olemassa, mutta sitä siis puuttuu halu. Bidenilta puuttuu jostakin syystä halu ratkaista tämä ongelma nopeasti ja pysyvästi. Mikä pysyvyys, että tietysti voidaan puhua, mutta joka tapauksessa näin, jos tämä menee, niin jos Bidenia kiristää Putin tai Kiina, niin silloin tämä on ihan loogista. Silloin kaikki menee ihan loogisesti tällä tavalla ja ymmärrettävästi. Hän yrittää pestä omat kasvonsa, säilyttää ne suututtamatta Kiinaa, suututtamatta Venäjää. Hänen ainut huono korttinsa, joka varmaan on semmoinen, että hän joutuu harkitsemaan Ukrainalle aseellisen ja muun avun antamista, on siis paine siellä kotirintamalla, koska hän on tällä hetkellä kaikkien aikojen historiassa, mitatussa historiassa, epäsuosituin presidentti, vaikkei sitä Suomeen ilmeisesti haluta kertoa. Mutta entäpäs jos Ukrainalla on tietoa hänen poikansa toiminnasta ja sitä kautta myöskin Joe Bidenista, koska pientä vihjausta siihen on tullut. Ja Ukraina on sen tämmöisen, jos sillä on, niin varmaan yrittää kaikkia muita keinoja, eli keskustella. Mutta nyt näyttää siltä, että tämä Ukrainan presidentin toimintahan viittaa siihen, että Bidenin kanssa hän ei pääse eteenpäin ollenkaan. Siis se normaalihan olisi, että hän soittaisi ja olisi yhteydessä Bideniin, joka hoitaisi ne aseet, hoitaisi sen öljyhomman niin, ettei Venäjä saa sitä öljyä eikä kaasua, jolloin siis palatsivallankumous olisi aika lähellä. Joka tapauksessa tilanne eskaloituisi Venäjällä. Ne eivät voisi enää kieltää, etteikö ne sanktiot purisi. Ja sitten kun Kiina puuttuisi peliin, niin Putinin olisi pakko myöntyä rauhaan. Se tietysti on, että tämä rauha, jos se ei tapahdu niin, että Ukraina on saavuttanut merkittäviä sotilaallisia voittoja, jopa onnistuu karkottamaan Venäjää sieltä Itä-Ukrainan alueelta, puhumattakaan Krimin itselleen saattamisesta, josta olisi siis semmoinen osoitus, että laittomasti ei voida toisen valtion aluetta mennä miehittämään, niin kuin nämä pienet vihreät miehet sen teki. Mutta kysymys on siitä aina, että ketä siellä Venäjällä on, ja niin kauan kuin Venäjällä on nämä laajentumispyrkimykset tai palauttaa tämä tsaarin aikainen aluekysymykset, niin ei siinä turvassa ole Suomi eikä Baltian maat. Ei, tämä koko homma, paletti on niin kuin kenraalimajori Pekka Toveri sanoi, niin se on olemassa ja siitä joudutaan kovaa vastaan. Jos ei koko tämä tasapaino tuolla Euroopassa, se perustuu kauhan tasapainoin siihen, että Amerikka tiukkojen presidenttiensä johdolla varusti niin kovat vastavoimat Venäjälle, että Venäjän, kun yritti kilpailla, niin siltä loppui niin taloudelliset kuin muutkin voimavarat. Ja sitten se tosiaan se ihme tapahtui, että kommunismi hävisi. Mutta totalitarismi ei hävinnyt. Hyvin pian sitten me tiedämme, Venäjän kehitys palasi siihen, että siellä on nyt taas tsaari vallassa. Ja siellä Putinin selän takana on yleensä ollut niin kuin tämä tiedusteluversti Kari sanoi, joka on siellä dosenttina siellä Jyväskylän yliopistossa, niin hän sanoi, että ei siellä ne palatsivallankumoukset on tehnyt ne lähimiehet. Sen takia Putin on huolissaan näistä lähimiehistä. Siis nämä niin sanotut pajarit siinä, eli tämä eliitti, joka on siellä Putinin välittömässä
läheisyydessä, niin he todennäköisesti siinä vaiheessa, jos vaikuttaisi, että kansa voisi ruveta kapinoimaan ja voisi tulla sellaista valtaa, joka taas ei ole heille eduksi, niin silloin nämä pajarit tekevät, voivat tehdä sen vallankauppauksen ja siirtää Putinin syrjään, joko niin, että he myrkyttävät tai tappavat hänet, mutta voi myöskin olla, että he pakottavat hänet siellä. Venäjällä on tehty semmoista eläkkeelle tai siirtymään jonnekin. Putinilla ei kauhean monta paikkaa maailmassa ole, missä hän voisi kaikessa rauhassa ilman sotarikossyytteitä ja muita olla. Mutta kyllä niitäkin paikkoja löytyy. Joka tapauksessa tämä tilanne tällä tavalla tavallaan seisoo, tavallaan kehittyy ja ihmisiä kuolee. Ja kaikki tämä on niin kuin semmoista tavallaan eliitin sumutusta nyt tässä tapauksessa. Eli antaa ymmärtää, että sitä sotaa ei nyt kerta kaikkea, että se vaan siellä pyörii ja kukaan ei pysty tekemään mitään. Kyllä varmasti kaikki tietävät, että Yhdysvaltain presidentti, niin kuin Ukrainan hallinto, siellä presidentin kansliapäällikkö ja muut ovat sanoneet, koko sota ei olisi syntynyt, jos Yhdysvallat olisi antanut niiden riittävästi aseita. Ja edelleen, jos Yhdysvallat antaa riittävästi aseita, venäläiset rupeavat kokemaan niin suuria tappioita, että heidän on pakko keksiä joku hyvin minimaalinen tie ulos. Ja jo tämmöinen pieni voitto, jota on vaikea perustella, voi jo synnyttää siellä tyytymättömyyttä. Mutta tässä nyt on juuri puhuttu siitä vaarallisesta tilanteesta, jos länsi, jos tämmöinen sopimus syntyy, rupeaa välittömästi poistamaan näitä pakotteita ja ikään kuin elämään niin kuin ei olisi mitään tapahtunutkaan. Siis tämä tilanne ei silloin muutu. Jos Venäjää ei painosteta, se käyttää saamiaan rahoja, pääomia, kehittääkseen myöskin asevoimiaan ja ollakseen uhka. Niin kauan kuin se unelma on olemassa, niin kuin tämä Kari sanoi, niin kauan venäläiset tulee suunnittelemaan aggressiota ja kehittää asioita siihen suuntaan. Se on venäläinen mentaliteetti. Ei sitä saada länsimaiseksi mentaliteetiksi noin vaan. Se on niin kuin monet on sanoneet, että meillä on siis semmoinen vääränlainen ikään kuin käsitys, että länsimaiset arvot ja ajatukset on noin vaan omaksuttavissa, että kun vaan viedään Coca-Colaa ja Amerikka tarjoaa kaikenlaista viihdettä ja mukavaa, niin kaikki kääntyy länsimaiseksi. Ja se, mitä me ei ole käsitelty, on myöskin länsimaiden ongelmat. Ja siis kyllähän länsimaissa on vakavia ongelmia koulujärjestelmissä, koulukiusaamista niin kuin Suomessakin, väkivaltaa, erilaisia muotoja ja sitten tämmöinen radikalismi, joka siis itse asiassa syö läntisen maailman perusarvoja. Ja niitä ei oikeastaan, puhutaan perusoikeuksista, sananvapaus, kaikki, niin kuin minuakin on uhkailtu, että jos uskaltaa puhua tämmöisistä aiheista, vaikka huumorilla tai ei, niin voidaan YouTube-kanava sulkea. Siis tämä on aika mielenkiintoista. Pitää nyt muistaa, kuka YouTubenkin takana on. Siellä on tiettyyn ryhmään kuuluvat ihmiset, tietyn puolueen tukijat. Tämmöisessä erikoisessa tilanteessa me ollaan, että onko sananvapaus ja muu, kuinka todellisia ne on myöskään lännessä. Ja sitten jos puhutaan vielä lyhyesti tästä hengellisestä eliitistä, niin se on justiinsa monelle tavalliselle niin sanotulle seurakuntalaiselle rivijäsenille aatteiden kannattajille aika vaikea hahmottaa, koska tavallinen rivijäsen aatteen kannattaja on yleensä aika vilpitön siinä asiassa. Eihän hyödy mitään. Niin kauan kuin sä et hyödy mitään siitä itse järjestelmästä, korkeintaan vähän hyvää oloa ja semmoista, että oikeassa olemisen tunnetta, niin se ei vielä sitten korruptoi sinua. Mutta siinä vaiheessa, kun sä pääset tämmöiseen hengelliseen eliittiin, silloin lähestytään heti näitä kulttiasioita ja tämmöistä diktatuuria ja tämmöistä. Ja silloin alkaa se hirvittävä peli. Meillä niin kuin länsimaissa
yleisesti ottaen meillä on näitä valtion kirkkoja tai sillä tavalla kuitenkin sellaisia kirkkoja, joiden rahoitus on jollain lailla turvattu. Ainakin lyhyellä tähtäimellä, miksei pitkälläkin tähtäyksellä, jotenka näiden kirkkojen aktiviteetit, että osallistuuko ihmiset, niin sillä ei niin hirveästi ole merkitystä sen kirkon taloudelle niin kauan kuin rahaa tulee muita kautta, verovaroin tai jollain muulla tavalla. Mutta nyt esimerkiksi Yhdysvalloissa on tilanne toisenlainen. Siellä ei ole mitään valtion kirkkoa, valtion irti uskonto ja valtio on erotettu toisistaan. Siellä on kuitenkin tämmöistä, että esimerkiksi seurakunnan tukeminen verrataan hyvän tekeväisyyteen, jotenka se merkitsee, että seurakunnalle annetut rahat, lahjoitukset, ne voi vähentää verotuksessa ja siitä tietysti seuraa se, että seurakunnat voivat tarkkailla jokaista senttiä, mitä seurakuntalaiset antavat ja tämä tietysti koko tämä amerikkalaisuus, se on oma kulttuurinsa. Siinä ollaan amerikkaista unelmaa rakentamassa ja halutaan menestyä taloudellisesti ja joka tavalla. Sosiaalisesti ja taloudellisesti, niin kuin muistatte tuon kirjan Ystäviä, menestystä ja vaikutusvaltaa. Ja tämä johtaa sitten siihen, että Amerikan uskonnollinen eliitti on hyvinkin semmoista taipuvaista laskelmointia hyvin tarkasti. Ja yleensä siis nämä uskon suunnat Amerikassa, ne on vakiintuneet. Luterilaiset on eri suunnan luterilaisia ja niillä on kuitenkin jonkinlainen luterilaisuuteen liittyvä opin tai käsitys tai maailmankuva. Ne voi olla liberaalia, konservatiivia, ettei ne ole niin tarkkoja, mutta kuitenkin sen yleisen luterilaisuuden suunnan mukaan. Samoin roomalaiskatoliset ja kaikki nämä suunnat. Mutta sitten Amerikassa on tällaisia suuntia, jotka pyrkii operoimaan monien eri suuntien sisällä. Se johtuu siitä, että ei ole niin kuin on vaikea vaikka tunkeutua baptisteihin kaikkiin ja saada joku uusi ideologia läpi. Ja yleensäkin yksi sellainen liike on tämä amerikkalainen kalvinismi. Sen kannattajat varmasti ihan ovat varmaan semmoisia, jotka ihan haluavat olla vilpittömästi tukea sitä ja haluavat vilpittömästi viettää kunnollista vanhuskasta elämää ja korostaa sitä ja saarnoissa ja muualla. Mutta nyt se ongelma on siinä, että tämän kalvinismin, amerikkalaisen kalvinismin idea on se, että se tunkeutuu erilaisiin toisiin uskon suuntiin ja ikään kuin muovaa niitä sitten tähän kalvinistiseen suuntaan. Kalvinismin suunnan ongelmanahan on se, että jos sitä ei hyvin huolellisesti ole semmoista ajatusta, että niin kuin tajuaa, missä mennään, niin sä voit ajatella tämän ennalta valinnan ja kaikki sillä tavalla, että ikään kuin ihmisen omalla päätöksenteolla ei olisikaan mitään ratkaisevaa. Eli niin kuin kärjistetysti on jotkut tämmöiset kalvinistiopettajatkin sanoneet, että jos 5-vuotias tyttö raiskataan kadulla tai sodassa, niin se on ollut Jumalan tahto, koska Jumala on ennalta määrännyt, että niin tapahtuu. Minä ymmärrän sen, että moni kalvinisti rivijäsen ei tämmöistä asiaa hyväksy, eikä tietystikään. Jos olet kalvinisti, niin totta kai sä puolustat sitä kalvinismia henkeen ja vereen ja etsit niitä raamatun kohtia, millä puolustat. Ja nämä on semmoinen loputon suo. Näitä asioita on tutkittu. Minäkin olen laittanut tuonne viitteitä videoille, jossa ihan selvästi amerikkalaiset asioiden kanssa hyvin pitkään tekemissä olet, ovat kommentoineet ja esittävät, mitkä on ne ongelmat kalvinismissa. Monet heistä ovat itse olleet hyvinkin keskeisessä asemassa kalvinistisessa liikkeessä. Mutta nyt se vaara täällä Suomessa esimerkiksi ei ole nyt vaan joku kalvinismi tai joku, ne on kaikki samassa nipussa sen takia, että Suomessa tämä liberaali kehitys on ollut hyvin voimakas kaikissa liikkeissä, koska ihmiset, he ovat koulussa ja muualla
saaneet jo aivan toisenlaisen maailmankuvan, mitä vanhempi sukupolvi aikanaan omasi. Ja Raamatun arvostus sellaisena jonkinlaisena elämän ohjeena tai opin ja elämän ohjeena on aika lailla tipotiessään. Sitä on lähinnä vanhemmissa. Nuoremmissa on niitä asioita, mitä yhteiskunnallinen muutos on tuonut mukanaan. Ja nyt semmoinen ajatus siis tästä salaliitosta, mistä minä olen puhunut, jossa on siis toki parodia ja sarkasmiakin mukana, mutta siinä on se totuus, että minä luin siis amerikkalaisen tulipin näitä viittä kohtaa, joista siis neljä ainakaan ei sovi siis luterilaisuuteen ollenkaan, oli se sitten luterilaisuus oikeassa tai väärässä, mutta mitenkään ne ei sovi kalvinismiin, vaan ne on päinvastaisia, jossa on jokaisella mahdollisuus pelastukseen ja Jeesus on kuullut kaikkien puolesta ja tämä voidaan uskolla kuka tahansa vastaanottaa, niin nämä ei sovi mitenkään niihin tulipin kokouksen päätöksiin. No tietysti niistäkin voi aina sanoa, että johonkin kohtaan ei yhdytä. Mutta se vakavampi tilanne nyt on siis seuraava. Suomessa konservatiivikristityt ovat joutuneet puolustuskannalle ja he ovat hyvin, varmasti kokevatkin ja tietävät niin taloudellisesti kuin kannatusmäärällisesti, että he ovat katoava luonnonvara. Ja silloin yleensä kun loppuu niin kuin, tämä asia, voima, usko, niin itsensä, että omiin mahdollisuuksiin alkaa ne temput. Ja se temppu on se, joka on ihan ymmärrettävä, niin kuin tämä professori siellä Amerikassa ennusti jo 30 vuotta sitten, että se tulee tapahtumaan. Sitä on jonkun verran tapahtunut Amerikassa, mutta se on vähän monimutkaisempi, koska Amerikassa tämä liberaali ja konservatiivin ero on niin voimakas, että konservatiivit, heitä on niin paljon, että he pystyvät semmoisen oman maailmankuvansa pyörittämään. Siellä on kokonaisia, saattaa olla kaupunkia, jotka on voimakkaasti uskonnollisia. Ja sitten taas tämmöisiä suurkaupunkia, jotka on täysin liberaaleja. Mutta Suomen tilanne on siis siinä mielessä kiusallinen, että nämä konservatiivit on jäämässä vähemmistöön omissa kirkkoissaan ja seurakunnissaan. He ovat jäämässä pieneksi vähemmistöksi ja he tietävät sen. Ja sen takia heillä on niin kuin houkutus ruveta olemaan kaksilla rattailla. Eli toisin sanoen he toisaalta on vain näille pienelle suppealle kannattajilleen esiintyvät erittäin konservatiivisesti. Ja hehän ovat nimenomaan yleensä tapakonservatiiveja. Konservatiivissa joukossa, ei Suomessa eikä muuallakaan yleensä olla kauhean kiinnostuneita ollut Raamatusta, puhumattakaan sen alkukielistä tutkimista, koska siinä on se ongelma, että kun konservatiivit pitävät Raamattua erehtymättömänä Jumalan sanana, niin entäs jos se tutkimus paljastuu, että heidän opetuksessaan ja opeissaan olisi jotakin sellaista, mitä Raamattu ei tuekaan. Ja sen takia he eivät ole niin kuin valtavan innostuneita Raamatun tutkimuksen. Ne, jotka konservatiiveissa ovat ruvenneet Raamattua tutkimaan, ovat asteittain huomanneet nämä ongelmat ja ovat siitä sitten kriittisesti puhuneet, mutta hyvin harvoin ovat voineet enää jäädä näihin konservatiivipiireihin. Joitakin sellaisia on. Professori Olson ja sitten von Wright ja tämmöiset, jotka ovat kuitenkin varovasti jo esittäneet kritiikkiä tämmöiseen perinteiseen tapakonservatismiin. Mutta tilanne on kuitenkin se, että nyt kun nämä voimavarat vähenee, niin sitten halutaan eri keinoin saada kuitenkin niitä rahoja ja tukea ja silloin ollaan vaikka omalle porukalle ollaan äärettömän konservatiiveja ja yritetään Raamattuun, ainakin vedotaan. Sen takiahan nämä ilmiöt on, varmaan monet on ihmetellyt, että minkä ihmeen takia vedotaan Raamattuun asioissa, jossa Raamatusta nyt ei oikein kovin helposti sellaisia näkemyksiä oikein, saa oikein nähdä työtä ja vaivaa, että voi jollakin lailla Raamatulla perustella niitä väitteitä, mitä esitellään. Mutta sen ideana on se, että se tehdään vaan niiden
toisten konservatiivien tyydyttämiseksi, jotka on oppineet kuitenkin arvostamaan ja heillä on hoettu, että Raamattu on Jumalan sana, niin kuin nykyisinkin monissa kirkoissa sanotaan, kun luetaan teksti, joka on täysin käännetty teksti ja usein se teksti ei täysin vastaa alkutekstiäkään, mutta sanotaan, että tämä on Jumalan sana. No nyt sitten tietysti arkkipiispa, luterilaisen kirkon arkkipiispa sitten viias, että Raamattu kokonaan ei olekaan Jumalan sanaa, vaan se, mitä Jeesus sanoo. Ja silloin ollaan tietysti tässä logos-käsitteessä, joka tarkoittaa viisautta. Ja siellähän sanotaan, että Jeesus on tämä viisaus, sitten on käännetty sanaa, mutta kyllähän se siis siihen aikaan ymmärtäen niin filolla kuin muuallakin tarkoittaa ja juutalaisuudessa viisautta ja Jeesus oli juutalainen. Niin joka tapauksessa, niin silloin ajatus siitä, että vanha ja uusi testamentti ei olisikaan Jumalan viisautta, on tietysti vähän ongelmallinen. Mutta siihen liittyy tietysti monia yksityiskohtia, monia asioita, mitä mikin tarkoittaa, onko joku jo toteutunut vai onko joku vasta toteutumassa. Ovatko profeetat olleet vääriä profeettoja, kun he ovat profetoineet selvästi lähitulevaisuudessa tapahtuvista ilmiöistä, ja sitten tulee nyt sitten meidän aikana nämä uudet oikeat profeetat, jotka ikään kuin korjaavat näiden Raamatun profeettojen työtä. Tämä on tietysti oma kysymyksensä. Mutta siis tämä, että sitten yhteiskunta joka päin yritetään esittää niin kuin mahdollisimman tämmöistä neutraalia, sallivaa, vähän liberaalia ajatusta, jotta voidaan toimintaa jatkaa. Ja se aiheuttaa valtavan jännitteen näiden liikkeiden sisällä. Ja se aiheuttaa sen, että ne liikkeet voivat hyvinkin nopeasti radikalisoitua. Eli konservatiivista ääriradikaaliksi ei ole mitenkään niin kuin mahdoton homma silloin, kun taloudelliset ja tämmöiset eliitin edot ovat siinä pelissä mukana. Ja siis tämä kalvinismi, jos on rehellistä kalvinismia, ja ihmiset sanoo olevansa kalvinismia esimerkiksi, eihän siinä mitään ongelmaa ole. He uskovat, tämä on heidän uskojärjestelmänsä. Salaliitoksi se tulee silloin, kun esiinnytään vaikkapa Leo Meller ja monet, no niitä nyt ei kauheasti ole, esiintyy vaikka luterilaisina ja muualla, koska kalvinismille on vaikea saada kovin suurta kannatusta. Mutta sitä voidaan levittää vaikkapa eri herätysliikkeisiin, koska nämä herätysliikkeet ja uskon suunnat Suomessa ovat tosiaan aika heikossa tilassa. Niiden raamattututkimus ja muu on aika ollut jo vanhastaan aika semmoista puutteellista. He oikeastaan puolustavat, joka on kummallista, semmoista perinteistä tapaa tulkita raamattua, joka lähtee sitten taas aivan sieltä maallisista keisareista ja muista lähtökohdista, jossa on keskeistä, niin kuin Augustinus, ja sieltä filosta jo lähtee, siis tämmöiseltä juutalaiselta filosofilta, joka vaikutti silloin Jeesuksen aikaan, niin lähtee jo tämmöinen tulkinta, jonka siis juutalaiset on hyljännyt, että Raamattua voi tulkita niin kuin tällä tavalla vertauskuvallisesti, joka mahdollistaa tietysti sen, että voi keksiä mitä tahansa vertauskuvia. Ja sitten keisarikin sitten aikanaan Konstantius Suuri otti otteen tietyllä lailla kristinuskosta ja sitten tuli paaveus ja kaikkea muuta. Eli nyt kysymys on siis siitä, että nämä ihmiset, tämä eliitti tietää sen, että se mitä he niin kuin markkinoi toisille ja taas toisille ei, niin siinä on ristiriita. Ja he salaavat tämän ristiriidan, se on se salaliitto. Että he salaavat tämän ristiriidan, voidakseen hyötyä tilanteesta olla niin kuin kaksilla tuoleilla. Ja nyt sitten joku sanoi, että ei kuunnellut sitä, mitä minä sanoin, että varmasti Juho Ahvio tekee siinä mielessä hyvää työtä, että hän selvittää näitä Amerikan näkökantoja. Hänellä on selvästi tämän amerikkalaisen uskonnollisen äärioikeiston äänenpainot, mutta se ei tarkoita sitä, että kaikki mitä hän sanoisi olisi huonoa tai että se kaikki olisi hyvää. Mutta siis vielä nyt kerraksi, että en ole tosiaan väittänyt, että Juho Ahvio olisi keksinyt kalvinismin. Sehän on ihan naurettava väite, vaan Patmoksesta minulle on sanottu, että hän on siis Patmoksen
kalvinismityön isä. Eli hän hoitaa sitä Patmoksen kalvinismityötä kaikessa hiljaisuudessa. Ja näin ainakin minulle aikanaan on sanottu. Minä en sitten voi tietysti tietää kaikkea, mitä hän tekee tai on tekemättä. Mutta siis se ongelma nyt on se, että kaikki nämä liikkeet, niiden vaarana on, muistatte Jeesuksen opetukset, että tullaan semmoiseksi fariseuksiksi. Luullaan, että ollaan joku eliitti, valaistunut joukko. Ja tämä eliitti luulee olevansa vielä valaistuneempi kuin muut. Jos te katsotte näitä äänenpainoja näissä puheissa, saarnoissa, julistuksissa, niin eihän ne nyt normaalin ihmisen esiintymistä ole. Nehän on semmoisia mahtipontisia, semmoisia omahyväisiä ja sen luulemista, että itse on joku hirveän huippupätevä. Vaikka nämä ihmiset, eihän ole minkäänlaista raamattu koulutusta oikeasti saaneet, eivätkä ovat tutkineet asioita. Ja se on tietysti mielenkiintoista. Onhan se jännittävää esittää erilaisia omia tulkintoja ja väittää niitä sitten raamatusta johdetuksi. Kuka tahansa voi väittää tällaista. Siis kyllähän raamatusta tällä systeemillä, eli vertauskuvallisesti, voi keksiä ihan mitä vaan. Siinä ei kuulkaa rajoja ole. Se on maailmanhistoria jo osoittanut. Mutta kysymys on siitä, että me pysyisimme niissä pääasioissa ja siitä toivossa. Eli jos me vieraannumme siitä evankeliumista, joka on tarkoitettu kaikille, se on se minun sanoma. Eli evankeliumi kuuluu ihan kaikille. Kalvinismissa se on rajoitettu niille etukäteen valituille kuitenkin tavalla tai toisella. Se on ihan eri asia sitten, että ne valitut tulee uskoon ja Jumala saa sen uskon aikaan. Kysymys on kuitenkin siitä, että tällainen ajattelu, että mä oon valittu, se ei tavallista ihmisen kohdalla varmaan ole ihan niin kauhea. Jossakin vaiheessa voi tulla, kun elämässä tekee asioita, jotka ovat ristiriidassa sen vakaumuksensa kanssa, niin voi tulla vähän huono omatunto. Sitten joutuu miettimään, että onko mä valittu. Mutta nämä eliitti ei yleensä mieti semmoisia asioita ollenkaan. Ja se mahdollistaa kaiken eliitin toimenpiteen niin, että he toimivat oman etunsa mukaan ja häikäilemättömästi. Ja kun minä nyt olen tässä ollut koko sen ajan oikeastaan, kun siellä Yhdysvalloissa aloin opiskella, niin tekemisissä näiden amerikkalaistenkin suuntien kanssa, tunnen kalvinisteja ja kalvinismia aika hyvin, niin tiedän, että siis tavallisissa rivijäsenissä on aivan mahtavia ihmisiä, jotka pyrkii toimimaan kaikessa oikein. Mutta mä yhtä hyvin tiedän, että se eliitti on hyvin korruptoitunutta ja se ei todellakaan toimi oikein. Silloin kun mä opiskelin siellä tohtoriohjelmassa, meillä oli opiskelijoita, koska se oli silloin ainut virallinen tohtoriohjelma tässä missiologiasta, josta saa virallisen pätevyyden, PhD:n, niin siellä oli sitten kaikkien suuntien, voidaan sanoa semmoiset, jotka pyrki lähetysjohtajiksi tai kirkkokuntien johtajiksi, jotenka meillä oli aika edustava joukko ihmisiä eri liikkeistä. Ja kyllä siellä me yksityisesti, kun keskusteltiin, niin nämä ongelmat tuli hyvin vahvasti esille. Erityisesti jo silloin tuo kalvinismin ne ongelmat, mitkä siihen liittyy. Ja nimenomaan sitten se, että tämä eliitti, kalvinistinen eliitti, salaa sen, että se pyrkii toimimaan monella eri tuolilla. Eli se pyrkii tunkeutumaan hyvin moniin eri paikkoihin. Ja heillä on tietyt isot rahat käytettävissä ja he houkuttaa tosiaan ihmisiä sillä tavalla, että he tarjoavat esimerkiksi ilmaista materiaalia. Eihän se ilmaista ole, siinähän lahjoitellaan sitten heille ja näin poispäin. Mutta muodollisesti tämä John Piper, niin hän on paljon saanut siis jalansijaa nuorison parissa, koska nuoriso etsii jotakin uutta, erilaista näkökulmaa ja heille sitten muodollisesti sitä tarjotaan, mutta ei kerrota sitä, että tämä uusi näkökulma ei ole enää sen alkuperäisen liikkeen sisällä ollenkaan. Se ei pysy siinä. Ja joka tapauksessa minusta se vaara kalvinismin kaikkiin
oppeihin ja ismeihin, on, että jos syntyy tämmöinen ajatus pienestä valittujen joukosta, tämmöisestä valaistuneista, josta Augustinuskin puhui. Hänkin oletti, että ne oikeat valaistuneet ovat näitä filosofia, ja hän lähti keskiplatonaisen filosofian pohjalla kehittämään kristinuskoa. Ja sitten ajatelkaa, mikä siis Suomessakin on tämmöinen, että puhutaan, on ruvettu puhumaan yhtäkkiä klassisesta kristinuskosta, ja siihen yritetään ämpätä kaikki mahdolliset suunnat. Se on juuri tätä hämäämistä. Eihän klassista kristinuskoa, ei semmoista ole koskaan ollut. On ollut roomalaiskatollisuutta, sen eri haaroja, sitten on ollut erilaisia liikkeitä, jotka on toiminut roomalaiskatollista kirkkoa vastaan, mutta ne on yleensä kukistettu. Sitten on kreikkalaiskatollinen kirkko ja niin edespäin. Ja sitten kun tulee protestantti, niin kristinusko on jakautunut moniin eri osiin. Ja jos joku niin kuin esittää tämmöistä väitettä, että olisi joku yksinkertainen klassinen kristinusko, niin se ei kyllä historiallisesti eikä kirkkohistoriallisesti, ei sillä ole mitään perusteita. Kristinusko on kehittynyt ja siellä on ollut koko ajan erilaisia suuntia. Ja voittajat on tietysti kirjoittanut historiaa, mutta uskovatko nämä klassisen kristinuskon kannattajat, että roomalaiskatolisen kirkon aikanaan ja Augustinuksen ja muiden päätökset ovat täysin oikeita ja ainoita oikeita? Tämä on tämmöistä hämäämistä, koska nämä klassisen kristinuskon kannattajat, tämä johtohenkilöt, jotka siitä puhuu, heissä on pietistä ja heissä on sitten niin monen suunnan kannattajia. He vaan keinotekoisesti yrittävät yhdistää tämän pieneksi käyvän joukon ja yrittävät turvata sen talouden jollain lailla ja viimeiset testamentit saada vielä käsiinsä. Mutta totuus on se, että nyt tämän Suomessakin olevan konservatiivin ja Euroopassa olevan konservatiivin pienen vähemmistön kannattaisi suorittaa jonkinlaista itse tutkiskelua ja se kannattaisi varmaan tehdä Raamatun äärellä. Missä määrin konservatismi on tapakonservatismi ja missä se ero on Raamattu konservatiivista ja yleensä Raamatusta kiinni pitämiseen. Mitä Raamattu sanoo, mitkä on sen merkitykset, mitä se sanoo omalle ajalleen, voiko siitä johtaa tulevilla ajalle, kuinka paljon johtopäätöksiä. Joka tapauksessa me olemme nyt tämän maallisen kuin hengellisen eliitin kanssa siinä mielessä liemessä, että he ajavat omaa etuaan ja kansa kärsii, niin maallinen kansa kuin hengellinenkin kansa. Kumpikaan ei välttämättä tiedä, miksi se kärsii. Ja kumpikin valjastetaan maalliset ihmiset puolustamaan tätä eliittiä, mitä erinäisimmillä keinoilla ja mitä erilaisilla mediankin kautta, joka ei ole heille eduksi. Ei ole eduksi pitää vallassa tai ajaa valtaan jotain eliittiä. Koska se ajaa sitten omaa etuaan ja tavallinen ihminen joutuu jossain vaiheessa kärsimään siitä. Sama on hengellisellä puolella. Ei kannata ajaa valtaan näitä tällaisia johtajia, diktaattoreja tai hengellisiä kuruja tai valistuneita tai valaistuneita tai milläkin pyhällä hengellä tai muulla täyttyneitä. Kyllähän se täytyy olla niin, että todellinen uskova, niin hänellä on se pyhä henki. Juutalaisuuden mukaan kaikilla ihmisillä on pyhä henki, koska Jumala puhalsi henkensä ja se on pyhä henki ihmiseen. Mutta ei kannata nyt tällaisiin ristiriitoihin lähteä. Mutta mietitään, puhutaan keskenämme, mikä on tämä eliitin rooli ja mikä on meidän tavallisten ihmisten rooli. Pitäisikö meidänkin herätä miettimään, puhumaan, keskustelemaan ja ajattelemaan? Ja painostamaan tätä eliittiä, että se ei aja vain omaa etuaan, vaan se olisi rehellisesti ajamassa meidän kaikkien yhteistä etua. Oli se sitten maallinen tai hengellinen eliitti. Jäädään miettimään näitä asioita. Jos haluat näitä mietteitä, niin kauan kuin täällä sananvapautta vielä on, niin tilaapa tämä kanava. Nyt kannattaa varmasti tilata. Ja se on ilmasta sinulle. Ja sitten, jos tykkäsit, niin peukuta. Minä haluan peukuttaa sinulle, teille kaikille ja
toivoa ja panna kätöset ristiin, että oikeus ja oikeudenmukaisuus voittaisi. Se on vanha tuomarin sääntö, oikeus ja kohtuus, että se voittaisi. Ja sen takiahan meillä on luottamus siihen, että on olemassa jotain suurempaa kuin me, joka tähän maailman historiaan vaikuttaa. Ja me elämme sen maailman historiassa, mutta meillä on itse kullakin ihmisenä, niin kauan kuin me täällä maan päällä elämme, tehtävä hoidettavana. Ja se tehtävä on hoitaa oma tehtävänsä niin hyvin kuin suinkin ja ottaa toiset ihmiset huomioon. Kiitos teille kaikille ja jatketaan taas näiden kaikkien tärkeiden asioiden merkeissä. Kiitos.